Tervetuloa joulutorille lauantaina 14.12. Veturitorille Pieksämäelle. Järjestämme nyt tätä tapahtumaa täällä jo 9. kertaa. Myyjiä on jo yli 110 ympäri keskistä Suomea ja myytävinä tuotteina on kaikkia lahjapakettiin käärittävää ja jouluisia elintarvikkeita. Tunnelmaa on luomassa täällä esiintymislavalla sitten lusiat, paikallisten vaattetusliikkeiden muotinäytökset ja ensikertalaisena tyttötrion ilmiön tanssiesitys. Ja sen lisäksi soittaa sitten jouluista musiikkia. Ruokailumahdollisuuksia on paisteen puuropaari ja kahvio sekä ulkona on myytävänä kalaa ja makkaraa sekä Ukko Deli palvelee. Siis tervetuloa joulutorille lauantaina 14.12. kello 10-16.